Teillä on Vapaakirkossa meneillään mielenkiintoinen projekti siinä mielessä, että pohdiskellaan, että siis mitä me oikein ollaan, mikä tämä Vapaakirkko on. Ja me on löydetty muun muassa sellainen ilmaisu siihen, kun jos ajattelet Suomen Vapaakirkko, läsnäoloa ja Jumalan muuttavaa voimaa, niin siihen lauseeseen kiteytyy jotakin oleellista siitä, mikä me nähdään Vapaakirkon kutsumuksena täällä nykyisessä Suomessa. Me halutaan olla läsnä. Me ollaan suomalaisia, me eletään ja tehdään työtä ja toimitaan suomalaisten parissa ja suomalaisten keskellä, niin me ollaan vahvasti läsnä tässä yhteiskunnassa. Me halutaan tulla lähelle ihmisiä, olla kuuntelemassa, olla auttamassa, olla palvelemassa. Ja koska me ollaan kristillinen seurakunta, niin se, että Jumalan muuttava voima on myös läsnä ja vaikuttaa niin meissä kuin meidän kauttamme ja siinä palvelussa ja työssä, mitä me tehdään. Ja me ollaan etsitty sellaisia arvoja, jotka nimenomaan meille ominaisia, joista ensimmäinen on tällainen sanapari, kuin Jumalan sana ja Pyhän Hengen ohjaus. Ja sekin kuvaa aika hyvin sitä, mistä Vapaakirkossa on kysymys. Me eletään tällaisessa positiivisessa niin kuin jännitteessä, joka luo siihen sen energian ja sen voiman. Jumalan sana, Raamattu, Jumala on puhunut meille, ilmassu itsensä ja toisaalta Pyhän Hengen läsnäolo meidän ihmisten elämässä ja meidän seurakunnissa ja yhteisöissä, kun hän edelleenkin toimii. Ja näin meillä on jotain pysyvää, se ankkuroituu Jumalan sanaan ja Pyhän Hengen dynaaminen vaikutus meidän keskellä, joka luo tämän tällaisen positiivisen jännitteen, jossa Jumalan teot tulee esille. Läsnäoloa ja Jumalan muuttavaa voimaa, Jumalan sana ja Pyhän Hengen ohjaus. Siinä on jotain sellaista, mitä me halutaan olla.